Ja amerikkalainen ostoskeskuksen johto on pyytänyt julkisesti anteeksi mustalta joulupukilta ja pyytää tätä palaamaan takaisin töihinsä. Musta joulupukki jätti työnsä viime viikolla Landover Hillsissä ja Marylandissä, koska hänen mukaansa ostoskeskus ei hyväksynyt hänen ihonväriään. Joulupukki Derek Trace vaati paluunsa ehdoksi julkisen anteeksi pyynnön. Derek oli riidellyt johdon kanssa sen jälkeen, kun ostoskeskuksen turvallisuusmies oli ääneen ihmetellyt, kuinka kauan mustaa pukkia vielä piti katsella keskuksessa. Capital Plaza-ostoskeskus uskoo edelleen, että joulupukkeja voi olla kaiken rotuisia, anteeksi pyynnössä ja sanottiin. Joulupukilta ei saatu vahvistusta siitä, palaako hän töihin. Hänen puhelinnumeroaan ei löytynyt kaupungin puhelinluettelosta. Ja sitten kotimaasta. Miljoonat amerikkalaiset katselivat aikoinaan televisiosta, kun presidentti Ronald Reagan painoi Valkoisessa talossa nappia ja sytytti kynttilät tuleen pihalle pystytetty joulukuuseen. Nyt on paljastunut, että Reagan vain näytteli. Ja oikea valonappia painoikin samaan aikaan jossain muualla kaupungin puistopalvelun työntekijä. Valkoisen talon edustaja Marlin Fitzworth ei kiistänyt perjantaina lehdistötilaisuudessa, että tämän vuoden alussa presidentin tehtävät jättänyt Reagan painoi vain leikkinappia. Ja sitten kotimaasta. Itä-Saksan tullivirkailijat tulivat epäluuloisiksi, kun Puolan vastaisella rajalla sijaitsevaan Frankfurt an der Oderin ylityspaikalle ilmestyi 3 venäläistä matkailijaa mukanaan 21 matkalaukkua. Laukuista löytyi juuri äsken saamamme sähkeen mukaan 5 sarjaa ruokailuvälineitä, 151 metriä kangasta, 149 nenäliinaa, 79 pyyhettä, 43 kappaletta naisten alushousuja ja 161 paria lasten kenkiä, 18 skordaria. Ne kaikki oli ostettu Itä-Saksasta. Siinä olivat tämänkertaiset uutisemme ja nyt näin loppukevennykseksi syön kollegani Martin Danskasin kanssa joulutortun mieheen. Mm-hmm.